Monipuolisesta Mukava Second Hand Shopista on tullut lahtelaisten lapsiperheiden suosima ostospaikka. Vaatteet ovat täällä tuoteryhmittäin esillä ja koon mukaan lajiteltuina aivan kuten vaatekaupoissa. Tarjolla on runsaasti myös äitiysvaatteita, joita tavallisilta kirpputoreilta voi olla vaikea löytää. Mutta mistä tämä kaikki edelleen käyttökelpoinen tavara myymälään saapuu? Kaikki tavara tulee meille lahjoituksina ja näin tulee kotisiivottua myös turhasta ylimääräisestä tavarasta. Ja kaikki tuotot käytetään lahtelaisten lapsiperheiden hyväksi meidän toimintamme kautta ja tämä on meille hyvin tärkeä varainhankinnan muoto. Pyöräilykaudella Mukava Second Hand Shopiin voi hurauttaa ekologisesti vaikka sähköavusteisella mankelilla. Myymälä sijaitsee ihan loistavalla paikalla tässä Vuorikadulla, että keskustasta on helppo tulla ja tämä on sellainen paikka, missä käydään ensimmäisenä aina katsomassa, kun lapsillemme tarvitaan jotain, on se sitten vaatteita tai leluja tai mitä tahansa käyttötavaraa. Niin muutama viikko sitten niin meille 5-vuotiaalle pojalle käytiin täältä kattelemaan ja löytyikin sopivat nappikset hänen jalkapalloharrastukseen ja säärisuojatkin ja että saatiin kerralla niin hoidettua edullisesti ja tänään tultiin sitten tuon meidän vajaa 2-vuotiaan kanssa katselemaan tytölle, että jos löytyisi jotain kesäisiä vaatteita. Myymälästähän löytyy paljon erilaisia tavaroita, lahjoituksia tulee päivittäin ja koskaan emme tiedä mitä sieltä tulee. Rintapumppuja, lastenrattaita, leluja, vaatteita, erilaisia harrastusvälineitä. Eli kannattaa tulla katsomaan.